Vittu, mä olen mogileuks. Sä menet hiljakin kuin ryssä Anttilassa. Koitapa päättää, minne me mennään. Niin kaunista. Ei kyllä paljon lähde ääntä tästä. Paljon me mennään? 160. Tää vittua. 180, 190. Nokkaa voi tätä yhdessä alas. Ei pysty kistää nokkaa alaspäin. Tää menee ylös. Sä voit katoa. Jos tää on niin ollut fiksu, niin se on laittanut sumun suhteen tän lennon. Kun ei saa hitoa. 20-190. Nyt mennään 170 nokkaa ylöspäin. Vaikea meillä hittoo, me on ollu enginen päällä hittoo viikkoa. Mennään Starry ylilleen tämän. Tää on kyllä kohtuu hiljainen. Tuiks me altitudeen 600, meillä on tää päällä tää hito henginen pitkä aika altitudeen 600. Tää on, siis tää on ikiliikkuja. Myös speedi 200, altitudeen 600. Ei pääse alas, ilman jarruttaa. Me saadaan fysiikan Nobeli tästä. Keksittiin ikiliikkuja vittu, se on millipuokki. Pitää mennä vähän alaspäin. Sivuttaa me mennä. Niin. Varmaan jos tälleen korkkiruuviin vetää, niin sit se katoo. Se koittaa nostaa ylöspäin tätä, niin se nostaakin sitä vasemmalle päin. Mennään hitto 240. Ilman tenkin on päällä. Vahti vaan kiihtyy ja nopeas vaan kasvaa. Turra, sitä penisää katon laittaa tähän. Ihme juttu. Mikä sen female nimi oli? Muistatko? En mä kattonut jormaista. 260 sivut tai. Mä niinku pelaan lollia. Mä en mä sit oo aksan. Meillä on hang glider, miksi mä sen lolli pelaan nyt? No. Mikähän tuo oli? Tossa on räjähti crashaitti alapuolella. Haluatko hyppää? Joo, mä hyppäsin jo. MV22 vielä. Hitto, jos sieltä löytää hyviä aseita. Hitto, jos joku ampuu mut nyt. Voisit kyllä 400 haltitudesta. Se ei silloin tehnyt, että katoit toi. Miksi ne kattois ylöspäin välttämättä? Mut siis täällä on niinku... Mitä? YKK4V6C8. 8 pelaaja meidän lisäksi. Kautan, jos kukaan noista hyvää pelaamaan. 320 alaspäin. SG Manny. Niitten niinku paras pelaaja, mitä tiiin. Siellä jatka tippuu. Voitan laskea tossa. Sehän oli mukava. No, onko siellä mitä jännää? Juoksemus sinne kohti. Purlapu. Hetkin, onks tää SUV tuolla Prudilla päin? Eikö siellä muuten vaan jotain valkoista? M16, Kimber M19, SD. Suitti 1. Ja suitti? Tii. Ammoboksi. Ota mulle Stanag SD:tä. Kamo.
Niin mun ruveta vaan räiskin niitä zombeja täällä. Joo, SUV on vissiin tossa. Onko tää SUV? Vittu, ei näe. Voit sä varmaan räiskin zombeja. Onks toi hita SUV? Pahaa sanoo. Valkoinen SUV niinku rudimentiseessä. Tuossa valkoinen uatsi. Tuo valkoinen uatsi ja liila väni. Se boksin. Boksin ja Brudin välinen mettä. Electrical box ja Brudin välinen mettä. Kolme laatikkoa epi. Oh, finally my speed is dropping. Näet sä mut NV alla? Hä? Näet sä mut NV alla? En. Mä oon barra... Nois. Mä läntäsin. Ei! Olin mä maassa jo kerran. Mä tästä nyt läntää. Tää vaan liiaille altitude kakkosessa. 19 speedi. Altitude 2. 1. Houston, we have a landing.